Eli tervetuloa ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyy vierassa kuin Hakan 1-0 voittoa. Tiukka ja kiire oli matsi, niin kuin nämä meidän väliset matsit tällä kaudella on ollut. Niin Teemu Tainio, miten sä summaat tämän aika yllättävän lämpimän ja teille tuloksellisesti varmasti miellyttävän matsi? No joo, tosiaan Lahenkäs on aina ollut tiukkoja pelejä, että tuota, muistetaan tällä aikaisemmalla kaudella tulivat ihan lopussa tasoihin. Vaikea oli tänään, että tuota, se olisi ollut pomppu sinne, pomppu tänne, mutta tuota, joo, tosi tyytyväinen voitto on tietty, että Lahti tarvii kipeästi pisteitä kanssa, niin tuota, ettei missään nimessä tuu helppoa, niin siinä kävi, että tuota, välillä tuntui, että mentiin päästä päähän ilman minkäännäköistä järkeä kummallakaan, ja tuota, saatiin se voittomaali ja pystyttiin sitten pitämään omissa nollan. Tosi tyytyväinen siihen. Kyllä, ja teillä on tosiaan se yli 2 viikon tauko nyt, tässä niin kuin mestaruussarja jatkuu teidän osalta, niin miten näin pitkä aika käytetään? No se on niin sekävä se loppuohjelma, että me ei tiedä itsekään, että koska me pelataan seuraavaksi. Ootellaan huomiseen, että tuota, miten me pelataan. Ja jos on 2,5 viikkoa seuraavan peliin, sitten huilaillaan 2,5 viikkoa ja sitten pelataan. Joo, kuulostaa aika lailla siltä, että päivä kerrallaan mennään tässä näin, että katsotaan sitten, kun viisammat osaa tulkita. No se on just näin, että tuota, me yritän pysyä järjissä, niin palaamme tätä joukkuetta peleissä. Tuota, saa muut pähkällä niitä pelipäiviä. Joo, otetaan semmoinen pieni katsaus tähän teidän pelilliseen tilanteeseen. Missä sun mielestä mennään tällä hetkellä? Kauden tärkeimmät pelit on edessä ja kuitenkin varmaan mieli tekisi katsoa sinne sarjataulukkoon eteenpäin, että ottaa sieltä kiinni. No totta kai pitää olla tyytyväistä. Neljänneksi otettiin tässä niin sanotusti tavallisen kauden lopussa ja tuota kolme voittopeliä alla, niin tuota, suunta on siinä mielessä oikea. Nyt tietenkin pelit kovenee tästä ja kaikissa on isot panokset ja tuota, ei, me kaikki mitä tästä nyt saadaan, niin on bonusta. Ja totta kai kun tähän asti päästy, niin kyllä me tavoitellaan mahdollisimman, yritetään saavuttaa Honkaa tai ainakin sitten se Euroopelit sitten loppuun. Että tuota, paljon mahtavia pelejä tulossa ja oikein innolla otetaan. Hyvä, katsotaan koska ne jatkuu. Kiitos tässä vaiheessa. Kiitos. Jatketaan tälle puolelle sitten. No niin, pääs Teemukin syömään tuossa. No jatketaan Äpsenlahden päävalmentaja Mikko Mannilan kanssa. No tuloksellisesti tosi harmittava peli. Jotenkin, niin kuin Teemu sanoi, peli aalto oli kyllä ja kyllä siinä meilläkin oli paikat, niin tota, minkälainen ajatus sul jäi ottelusta? No joo, aika tyypillinen, tuommoinen yhden maalipeli. Hyvin samanluonteinen, mitä meillä oli Oulussa. Ja mun mielestä puolustettiin tarpeeksi hyvin taas, että meillä oli mahdollisuus koko ajan niin kuin taistella sit voitosta. Sitten oli paikkansa molemmin joukkueilla. Niin kuin parempia maalipaikkoja, en tiedä kummalla oli. Molemmilla oli hetkensä, milloin pystyi niin kuin kontrolloidusti liikuttaa vastustajan muotoa. Ja sit kävi yksi selkeä nukahdus, missä me ei sitten annettiin tota se hetki, että et Haka pystyi tekemään. Ja tämä on niin kuin taistelu jatkuu. Et tota, ei tässä niin kuin siihen ilmeiseen ja semmoiseen niin kuin isoskuvassa esitykseen, niin ei siihen voi olla niin kuin pettynyt. Että Haka on huippujengi tällä kaudella niin kuin liigassa. Katsoa sarjataulukkoa, niin pystyttiin estämään heidän etenemisiä tarpeeksi paljon ja tehtiin vaikeaksi niin heidän pelaaminen. Ja sitten pystyttiin tuottamaan myös jotain uhkaa. Joo, sano säkin pieni ajatus tuohon jatkosarjaan. Se on alempi loppusarja eli haastajasarja. 5 peliaikaa, se on varmaan se teema. Joo, joka peli on niin kuin kulla-arvoinen. Että joka ilta me tavallaan tarvitaan taas se niin kuin järjetön työmäärä, että me voidaan taistella niistä pisteistä. Ja jokainen piste tota, tulee olemaan ihan varmaan tärkeä. Ja käsittääkseni meillä on tota, ensi viikon loppuun Maarianhaminan keikkaa. Et sinne tappelee seuraavassa mahdollisuudessa ottaa 3 pojoa. Mites tarkkaan sä oot jo tosiaan kalenteria kattanut tästä, että mennäänkö tosi tarkkaan matsi kerrallaan, vai ootko yhtään kattonut niin kuin kokonaisuutena, että ketä kaikki ne tulee vastaan ja missä? No se on kyllä ihan yksi ilmaa sarjataulukkoa, että ne on 6 viimeistä ja kaikki vasta pelataan kerran. Ja, mutta emme mitään muuta, fokusoituuko joka niin kuin peli yksi kerrallaan ja mahdollisimman paljon niin kuin saada niitä hetkiä, että me oikeasti, niin kuin tänäänkin, että me niin kuin annettiin mahdollisuus taistella 3 pisteistä. Ja se olisi voinut hyvin pomppia myös se tilanne meillekin. Siinäkin tuli Hakallekin muutama nukahdus.